täällä sitä ollaan, kuulkaas taas sorvin äärellä. En muistanut laittaa nauhoitusta tuossa, mutta eihän tässä nyt hyvin pitkään ole kerennyt menemään. Joo, todellakin pienoinen 50 euroa, 50 haistelumaistelu. Katsotaan, että rullaako ne pelit yhtä hurjalla lailla kuin viime kuussakin lokakuussa. Se oli kyllä ihan jotain uskomatonta. Mutta sen verran monta vuotta näitä on tullut pyöriteltyä ja pelattua, että tiedän kyllä, että mitenkä nämä hommat toimii. Elikkä joka talletuksella ei pidä todellakaan odottaa, että nyt aina tulisi kotiutuksia tuhansia euroja. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Että kyllä häviäminen kuuluu niin kuin erittäin suurena, tai häviäminen on erittäin suuri osa myöskin näitä pelejä. Ja sitten sieltä välillä tulee semmosia ajanjaksoja, kausia, että kärisee ja ihan kunnolla. Muistaakseni se oli, olisiko ollut toissa syksynä, tai niin kuin alkutalvi, näitä samoja aikoja. Niin mullahan alkoi silloin se ihan niin kuin, se oli ihan jäätävää meininkiä. Siinä eikö pari-kolme kuukautta kesti. Niin ihan sama, siis pistitkö 50 vai pistitkö 20 tai 100 sentä mitä tahansa, niin aina sieltä kotiutus tuli niin kuin melkein. Et se oli kyllä aika hurlum heitä. Ja kyllähän tuota viime kuussakin niin aika mukavasti tuli kyllä kotiutuksia. Että en ihmettele vaikka nyt, jos tämä menisikin niin sanotusti nyt kävi näin -osioon. Ja ei haittaa, ei todellakaan. Ja eikä se ei aina pidä tullakaan kotiutukseen, näin sen pitääkin mennä. Näihin pitääkin välillä hävitä. Se ei ole normaalia, jos koko ajan vaan tulee kotiutuksia. Näin ne hommelit menevät. Juu, on kyllä vähän semmonen köhäinen olo, siellä ihmiset tirskuttelee, aivastelee ja yskivät ympäri ämpärit. Sitä on varmaan vaikka ja minkälaista nyt liikenteessä. Koronan lisäksi myöskin. Ihan semmosia flunssia, syysflunssaa tai talvi, mikä alkutalviflunssa. Monenlaista. Itselläkin on. Kuumetta ei ole, eikä kurkku ole kipeänäkään, mutta semmonen vähän enää vuotta ja tällä lailla. Mut ei anneta sen todellakaan häiritä, vaan keskitytään nyt tähän Disintegradioon. Mitä siellä tapahtuu? Sieltä meillä 8 symbolia. Ei jaksanut mennä. Ei. Pistetäänpäs tähän vielä 20 ja sitten mennään, kuulkaapas, tonne Karkan kimppuun. Käydään katto Karkan tuunia, mitä siellä, mitä sinne kuuluu. Siitä noin. Päästään 26. Sieltä vielä noin. Ja siitä vielä noin 11 symbolia. 46. 52. Mitäpä tekee hän? Sieltä tulee noin. Vähän tiputa. Voi että kun tämä haisee niin trollaukselle. Tämä haisee niin trollaukselle. Kattokaa. Tukati jes, galeti jes. Mennäänkö Karkkaan, me pelataan tähän vai eikä lähetä Karkkaan nyt leikkimään? Ei lähetä Karkkaan. Nyt luotetaan siihen, että Kaigan Toons kärväyttää 4000 X voiton. Win up to 4000 X. Bet. Elikkä 2400 jöröä. Kiitos, thank you, that's all we need.
No niin, ja tästä se lähtee. Ei lähde. Ei lähde. Unfortunately no. Siinähän olisi voinut olla pinkkejä vaikka noitten tilalla. Koko töillä jää pelkkää pinkkiä. Juu. Thank you. Thank you. Siitä vielä noi. Disintegration. Sieltä noi oikealta. Ei minnekään. Odottakaapa hetkinen pienoinen. Minä käyn tuolla... Kottoko? Pinkkejä mitenkä oli? Minä käyn... Hyvä. 4 kimpat. Hyvä. Olin sanomassa, että käyn jääkaavilla, mutta enpä vielä lähekään. On jännät paikat. Mittain rullaa. Mene. Et jätä tähän näin, kun noin hyvä startti oli. Nyt haisee trolleja. Hetkinen, minä käyn jääkaapilla. Anteeksi, kuuletteko? Nyt varmaan ainakin. Pieni palanen jäi pizzaa. Tässä on... Ja enkä rupea lämmittelemään, mutta tää ei kovin paljon ole. Niin... Tässä on kanaa. Ei, tommosilla ei päästä minnekään. Ei. Tässä on kanaa. Fetajuustoa, tomaattia. Oliivia, aurajuustoa, mitähän tässä kaikkea on. Ihan hyvä kiekko. Oho. No niin, heti kun otin pizzaa, kikan tuutsikin alkaa villiintymään. Joo. Paitsi että ei. Vielä päästiin nyt 50. Joo. Mut on hyvä. Todella hyvä. Vaikka ei ole lämmitettykään. Todella hyvä. Nam. Olipa hyvä. Vielä pieni slice oli tuolla. Nyt luikkautappas meille. 4-0-0-0. X. Voitto. I don't ask a lot. We don't ask a lot. Can you give us? Tota me ei tarvita. Sitä me ei tarvita. Vaan me tarvitsemme 4000 X pommi. Kolmeen. Ja siihen se jääkin. Juu, tämä on ihan, voisin sanoa, että odotettavakin. Odotettavakin sitten tommosen voittosetin jälkeen, mitä viime kuukaudessa oli. Viime kuukausi piti sisällään. Niin. Ja tämä on tämä häviäminen todellakin. Minä aina sitä haluan korostaa, että tämä on osa näitä pelejä. Elikkä kuuluu vahvana ja oleellisena osana näitä pimpelipompeleita myös, että näihin häviää. Ja näin se mun mielestä täytyy ollakin.
se ei ole luonnollista eikä normaalia, jos vaan joku niin kuin tavallaan päivästä toiseen, viikosta, kuukaudesta toiseen, pelkästään ei mitään muuta kuin voittaa. Tästä videosta taittaa tulla, kuulkaapas. Nyt kävi näin, part 6 miljardia, potenssiin 8 miljardia. Ja siihenkö? Nyt siihen keskelle. Ei, kattokaa kun ei. Voi että kun ne olis connectannut kunnolla tuossa keskellä. Sillä olisi voinut lähteä rullati rullaamaan. Mut ei tuolla lähe kyllä, ei todella. Joo. Tämä on, sanoisinko, että ehkäpä pikemminkin odotettu. Että ei ihan nyt kumminkaan niinku joka talletuksella näistä ei voita. Eikä kotiutuksia tule. Eikä pidäkään tule. Häviäminen kuuluu ja on osa näitä pelejä. Siitä vielä nuo. Sitten välillä aina joskus tulee niitä aikakausia ja kausia todellakin. Että ei oo mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Siitä noikin vielä. Oranssia. Noin. Ja vielä mennään. Noin. Ja älä hyydy vielä. Sen tuli. Voi. Joko nyt. Miettiäkö tähän johonkin se skarga? On oranssia ja vihreitä ja keltaista ja sinistä ja paikka ja mitään sekalaista seurakuntaa. Tälle videolle taidan saadakin nimeksi, kuulkaapas. Nyt kävi näin, part jotakin. Mikä sitä video hyvää nimi olisi tälle videolle? Alkaako monttukausi, Galen? Tappioputki. Joku semmonen. Mutta hei, todellakin, muistakaa, häviäminen kuuluu suurena osana näitä pelejä, mutta viime kuukausi oli aivan älyttömän kova. Oli. Ja eiköhän tämä nyt vielä kuukausen tässä alussa, niin ei sitä tiedä mihinkä tämä vielä kääntyy. Nyt kävi näin, 50 meni, no problem. Ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Minä toivotan kaikille mukavaa päivän jatkoa, viikonloppua ja suuria voittoja. Minä täytin, ottakaa te ulos mahtavat voitot ja kotiutukset. Jees. Tällä kertaa näin ja palataan ensi kerralla. Moro.